Tekemään lauantai päivää ja mikä se hienompaa on kuin olla Jumalan sanan äärellä. Nyt tehdään tässä pieni nopea tämmöinen kalluppi. Kuinka moni on täällä elojuhlilla ensimmäistä kertaa? No niin, on täällä muutamia käsiä nousee ja hienoa, että olette päässeet mukaan. Ja kyllä veli tarvitsee sitä pitkän päästä. Paljon tuttuja kasvoja. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Ja tuolla te kävittekin jo tutustumassa KKJK:hon, mitä siellä on tarjolla, ja tässä kuullaan kokouksen alkuun muutama kirjavinkkaus sitten siihen liittyen. Ja otetaan tähän alkuun laulu näistä keltaisista lauluvihoista. Voi olla, että niitä ei ihan sinne peräpenkkiin asti ole riittänyt, ne on täällä etupenkissä. Näyttää olevan vielä joitakin tyhjiä vihkosia, mutta tällainen numero on 54. 54. Hyviä asioita on aina hyvä pitää esillä. Ja tuolla takana on KKJK:n pöytä, jossa on elämän evästä tälle matkalle. Ja ensimmäisenä mä haluaisin, nämä kaikki, mitkä mä itse omistan ja olen ostanut KKJK:n. Tämä ensimmäinen Genesis raamattu kartastolla. Tässä on nahkakannet ja todella fiksusti tehty hakuluettelo. Ja täältä kun selataan, niin löydetään Raamatun paikat, ja lisäksi täällä on lisätietoa todella paljon kaikista asioista, ja täällä on itse olen käyttänyt paljon, kun tutkin Raamattua, niin tätä olen käyttänyt, ja tämä on hyvä, tämä kompakti kokoinen, vähän paksumpi kuin normaali Raamattu, hyvän laatuinen nahkakanne, kannattaa mennä katsomaan. Sitten toinen kirja, mikä oli semmoinen, että tämä meni vähän non-stoppina itse ja luin, tämä on Sameli Harrin Pohjanmaan profeetta. Tämä oli kirja, missä mulla kesti 2 vai 3 päivää, kun tämän lukasin. Ja äärettömän hyvä kirja, äärettömän semmoinen ihmisläheinen, tämä helppo lukea ja mahtava kirja. Ja tämä seuraava kirja on Jim Sympalalta Virittäy palavaksi.
Ja mä oon sanonut, kun mä tämän luin, että tämä pitäisi jokaisen vanhemmistoveljen ja tai jokainen, joka palvelee vähemmistöseurakunnassa, pitäisi tämän kirjan omistaa. Ja tämä on aivan mahtava kirja. Jim Symbala on kirjoittajana sellainen, jota mä jaksan lukea. Ja monet, jotka mut tuntee, niin mä oon aika ADHD-tyyppiä. Jos kirja ei ole hyvä, mä en jaksa sitä lukea. Tämän mä jakson, tämä on mahtava kirja. Ja viimeisenä, mikä on tuon tälläkin hetkellä, kun Raamattu salkussa on tämä kirja, David Wilkerson, Tuli hänen luissaan. 50 David Wilkersonin Voimallisinta saattaa. Tämä on mahtava, mitä on saatu kirjojen ja kansien väliin, mitä Jumalan mies puhuu. Ja tässä tapahtuu se, missä Raamattu sanoo, että vanhurskas puhuu kuoltuaankin. Ja siellä on lisäksi paljon muitakin hyviä kirjoja. Kannattaa mennä tutustumaan. Ja sitten tuolla toisessa nurkassa on Elämä ja valon pöytä. Ja siinä on meillä myynnissä uutuusäänitettä. Tämä on uunituore äänite, jossa laulajat on saanut valita sydämensä laulun. Ja tämä on uudella tavalla sovitettu ja kannattaa tulla tutustumaan tähän. Ja tämän hinta on 15 euroa, ei ole kauheeksi, uusi äänite. Ja näin. Kiitos tästä. No niin, tällaiset kirjavinkkaukset ja sinne vain tutustumaan lisää. Ja nyt tämä on ilmoitettu, että Raamattutuntija Pauli Rahkonen on tässä sitten pitämällä Raamattutunnin jatkoksi. Mutta ennen kuin Pauli tulee tähän jatkamaan Jumalan sanalla, niin me rukoillaan yhdessä. Pyydetään siunausta tähän hetkeen ja pyytäisin, jos Ketolan Jari voisi tulla jo tänne valmiiksi. Ja pyydetään siunausta tähän päivään. Ja täällä tuli rukousaihe. Nyt unohdin jo sen nimen, mutta nuoren naisen puolesta, joka tarvii Jumalan ilmestymistä elämänsä kohdalla. Niin nyt yhdessä sydämestämme kannetaan tätä nuorta naista ja kannetaan tätä päivää ja toinen toistamme Jeesuksen nimessä. Todella kohdassa on todella tuossa. Herra, me kiitetään sun nimeäsi tänä päivänä, Herra. Me kiitetään sua siitä, että saadaan olla tällä joukolla, Herra, etsimässä sinun kasvojasi, Jeesus. Kiitos, Herra, että sinä olet oikein luvannut siunata ne, Herra, jolla on mielisinänsä pyhät matkat. Kiitos, Herra, että siunat meidän jokaisen, joka täällä ollaan. Herra, anna meidän kokea, Herra, että sinä puhut tänään. Sinä avaat taivaalla. Kiitos, Herra, että oikein kohtaat meitä voimallasi, Herra. Siunaa meidän ystäviä, jotka sanassa palvelevat, Jeesus. Anna oikein voittelusi heidän päälleen. Anna heidän kokea, Herra, että nyt on taivas auki, nyt on linja auki ylöspäin. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus, Herra, että kohtaat meitä tänään. Ja heidän tuodaan tuo nuori nainen sinun kasvoisi eteen, Herra, joka kaipaa kohdata sinua, Jeesus. Kiitos, Herra, että sinä näet meidät jokaisen. Kiitos, Herra, että sulta ei ole kukaan piilossa, Herra, eikä peitettyä. Kiitos, Herra, että kohtaa tuosta ihmistä. Kiitos, Jeesus, Herra, oikein voimallasi, Jeesus. Halleluja. Amen. Joini tulee tänne ja me lauletaan yhdessä vielä tässä sellainen laulu. Kuinka monelle on tuttu, meillä on voitto, voitto, voima. Meillä on voitto nimessä nyt Jeesuksen, niin hyvä. Täällä nousee käsiä ylös ja nyt saadaan oikeastaan vähän selkäämme nostaa ylös ja yhdessä lauletaan tämän laulun ja sitten Pauli saa jatkaa sitten tämän laulun jälkeen. Ja saadaan laulaa oikein aseman suurkuorma, kerta kaikkiaan. Oh,
Joo, tämä kiikutettiin vielä yksi rukouksaine, eli rukoillaan tämä sama tien jälkeen. Rukouspyyntö 28-vuotiaan miehen puolesta, jolla alkaa syöpähoito tiistaina. Että Herra koskettaisi parantavalla voimalla ja ennen kaikkea, että hän pelastuisi. Jeesus, me ollaan tässä sun edessä se pyytää, että sä tätäkin ihmistä Herra armahtaisi ja koskettaisi ja parantaisi. Ihmisi olkoon sinun nimesi. Abonnesi klassa sanoja tänne. Siglando coborus siglene pai. Amen. Amen. Tuosta tuli mieleen, että jotkut ajattelee, että rukouksen kuuluisi olla pitkä. Mä joskus omassa siihen aikaan, kun olin tuolla Lahdessa vielä, niin jotkut esirukoilijat, niin kun mä olin rukoillut 3-4 puolesta, niin ne jatkoi sen ensimmäisen kanssa vielä. Mä ajattelin, että on niillä asioilla Jumalalla. Silloin kun ylivainio täällä pyörii ja sairaita parannit kosotti, se oli 2-3 lausetta, kun niillä sanoi. Se oli siinä. Ei meitä monisanaisuuden tähden kuulla, mutta en mä nyt ketään moiti, että älkää silleen ajattele. Jostain syystä mulla on sellainen aihe laskeutu sydämelle tähän, kun mikä ero on uskomisella ja Kristuksen seuraamisella. Raamattu puhuu paljon uskosta Jeesukseen. Uskoa on hyvin monenlaista tasoa. Monet asiat on teille tuttuja, mutta mä nyt kertaan niitä. Joku ajattelee, varsinkin tuolla Venäjällä kun liikku, kun siellä oli virallisena uskontona vuosikymmeniä ateismi, jossa kiellettiin Jumala olemassaoloa, niin monet ihmiset ajatteli, että he ovat uskovaisia sen tähden, että he uskovat, että Jumala on olemassa. Kuitenkin Jaakobin kirjeessä sanotaan tämä, että sinä uskot, että Jumala on yksi, ja sitten sanotaan siinä, teet oikein. On sekin jo puoli askelta eteenpäin. Mutta sitten tässä jatkuu, että kyllä riivaajatkin sen uskovat. Ei se usko ei ole sen kummempaa silloin, kuin mikä riivaajillakin on. Sitten on uskoa, että Jeesus on Jumalan poika. Jälleen kerran. Täällä Matteus 8 niin sanotaan tällä lailla. Siellä oli eräs kaveri, joka oli tai itse asiassa oli kaksi siellä. Ja nämä sitten olivat sellaisia, jotka olivat vihollisen valloissa. Ja nyt sanotaan näin, että ne vihollisen henget sanoivat Jeesukselle, että mitä sinä olet tullut meitä vaivaa. Sinä Jumalan poika. Siis silloin vihollisen henkivallatkin uskoivat, että Jeesus on Jumalan poika. Mutta tuskin sekä usko pelasti. Ja nämä lisäksi rukoili. Nämä henkivallat. Se oli se tapaus, kun sitten ne pyysivät, ettei Jeesus ajaisi heitä syvyyteen, vaan lähistöllä oleva sikalaumaan. He pyysivät ja rukoilivat Jeesusta. Riivaajat, henkivallat, pimeyden henkivallat. Jeesus kuuli jopa tämän rukouksen. He saivat rukousvastauksen.
Jeesus ei ajanut teitä syvyyteen, vaan ajoi todellakin siihen sikalomaan. Nyt täällä Raamatussa on myöskin eräs mies, josta ei kyllä kerrota, mitä sitten myöhemmin tapahtui. Joidenkin kohdalta kerrotaan, kun Jeesus oli heitä kohdannut. Se oli se sokeana syntynyt mies. Ja nyt sitten fariseukset pompottaa sitä miestä edes takaisin ja yrittää saada selville, että miten hän parani ja käyttikö Jeesus jotain noituutta tai jotain muuta siihen. Sellaista puhetta muuten Talmudissa, juutalaisten raamatun selityskirjassa, tai ei muistaakseni Talmudissa, mutta eräässä toisessa väitetään. Myönnetään tietysti ihmeitä, mutta että hän piti niitä pimeyden henkivaltojen voimalla. Ja kyllä Raamattukin sanoi, että ne sanoi, että Belzebubin voimalla se ajaa ulos viivaa. No, sitten tämä mies, joka oli parantunut, sanoi, että jos hän ei olisi Jumalasta, ei hän voisi mitään tehdä, ja sitten ajoi hänet pihalle sieltä. No, tämän jälkeen hän kohtaa Jeesuksen, ja siellä Johannes 9.35 sanotaan, Jeesus sai kuulla heidän ajaneen hänet ulos. Ja hänen tavatessaan hän sanoi hänelle, uskotko sinä Jumalan poikaa? Nyt hän sanoi, että Herra, kuka hän on, että minä hänen uskoisin. Jeesus sanoi, että hän on se, joka sinun kanssasi puhuu, eli hän itse, Jeesus itse. Niin hän sanoi, Herra, minä uskon, ja hän kumannuttaa erukoinia. No ei sanota, mitä sitten sen jälkeen tapahtui, mutta tähän pisteeseen asti tämä mies ei ollut uskonut yhtään sen enempää kuin ne gerasalaisen sikajutun riivaajarin olivat uskoneet tämän saman kaiken. Siis vielä sekään, että ihminen uskoo, että Jeesus on Jumalan poika ja jopa rukoilee, että ei pelasta. Muuten on kyllä totta, että Herra voi kuulla jumalattoman rukouksia tai sellaisen, joka ei ole uskossa, sanotaan nätiin. Muistan omassa elämässäni, kun meikäläinen nyt ei ollut uskoon päinkään. Ja sitten mulla toi koulunkäynti oli tahmeita. Mä kävin lukioonkin 5 vuotta. Mä jäin ensimmäiselle lukioluokalle keskiarvolla 5,4 ja 6,4. Ja sitten vielä toisenkin kerran, mutta sitten oli jo selvää parannusta. Mä jäin luokalle 5,8 ja 4,5. No sitten mä vaihdoin koulua, koska pärstäkerroin oli jo mennyt. Mä tiesin, tässä koulussa mulla ei ole mitään mahdollisuuksia. Mä jäin jopa bändistä pois, mä soitin rockia siihen aikaan. Ja itse asiassa koko bändi meni tauolle vuodeksi. Ja ihan mun opintoja tähden mä ryhmistäydyin. Tai 2 vuotta siinä meni. Mutta mulla oli akilleen kantapäänä toi englanti. Mä olin hyvä ruotsin kieli, tiesin tästä pärjää. Mutta englanti oli, että se oli vielä joulutodistuksessakin 5. Ja mä huolestutti se, että saanko mä sen läpi ylioppilaskirjoituksissa. Silloin mä ekan kerran tosissaan ruvun. Muistan ihan sen paikankin. Mä kävelin erästä pitkää mäkeä ylös siellä Lahdessa, mikä johti Kivistönmäelle. Ja siinä puoliritteessä, johon muuten baptistien rukous vuodettui myöhemmin siihen samaan kohtaan. Tosin ei ole enää siinä, mutta oli pitkän aikaa. Ja siinä mä sanoin tämmöisen rukouksen. Että Herra, sinä, jota ne uskovaiset rukoilee.
mä en ole vaivannut sua. Sopeisiko nyt tämä tällä kertaa, että auttaisit tässä asiassa? Mä pidin sen niin kuin etuna, ettei ole vaivannut Herraa. Mä kirjoitin laudattuun. Jäi vaan kiittämättä sitten. Mutta silloin kun mä jälkeenpäin sitten kun uskoon tuli. Siihen meni vielä joitain vuosia. Niin kyllä mäkin uskoin Jeesukseen ja rukoilinkin häntä. Hän auttoi. Mutta ei voi sanoa, että mä olin pelastettu ollut. Enkä ollut matkalla taivaaseen, vaan oli matkalla kadotukseen, edelleenkin näistä kaikista huolimatta. No sitten on uskoa, joka johtaa siihen asti, että haluaa vastaanottaa Jeesuksen. Täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin 1 ja 12. Tällä lailla kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tai joskin voi kääntää vallan tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Nyt on siis sitä uskoa Jeesukseen, että halutaan vastaanottaa Jeesuksen. Ja tällainen usko, niin kuin täällä sanotaan, että he ei ole syntynyt miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Toisin sanoen, he ovat uudesti syntyneet ylhäältä. Mm. Niin kuin Jeesus sanoi siellä sitten kolmannessa luvussa, jakeessa 3, joka ei synty uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Mutta silti näistä uudesti syntyneistäkään eivät suinkaan kaikki pääse perille. Täällä hebrealaiskirjeen kirjoittaja, itse asiassa koko hebrealaiskirje on tätä silmällä pitää kirjoittaa. Hän sanoo täällä, että koska siis lupaus päästä hänen lepoonsa vielä pysyy varmana, ettei vain havaittaisi kenenkään teistä, siis uskoista, jääneen taipaleen. Kun ajattelee, kuin monia, silloin mäkin tulin uskoon siinä niin sanotussa hippiherätyksessä, Jeesus-herätykseksi sitä myös kutsuttiin, se oli siinä 70-luvun alkupuolella, josta esimerkiksi tämä elokuva Jesus Revolution kertoo, oli muuten aika nostalgista katsella sitä, koska itse siinä herätyksessä tullut uskoon. Esimerkiksi Turussa siinä talvena, jolloin minä tulin uskoon, laskettiin tulleen noin 300 nuorta uskoon. Repikäännys siinä. Niin. Tai samaan aikaan Porissa Ylijälän Pentti 3 vuodessa kastoi 200 uskoontunutta. Siellä oli Eskolan Olavin joukossa. Tultiin Olavin kanssa mahdollisesti jopa samana päivänä uskoon, mutta samassa mä kun en pannut sitä päivää allakkaan, kun mä en sovistanut allakkaan. Tiedän, että monesko päivä tappaa helmikuuta se oli. Mutta alkupäivässä. Niin kuolavi. Joo. Niistä tyypeistä, joita silloin tuli uskoon, on harmillisen iso joukko jäänyt taivaalle, eivätkä tänään ole uskossa. Jopa se kaveri, kenen kautta mä tulin uskoon, niin se luopui. Ja joku vuosi sitten hän sairasti parantumatonta syöpää ja minä sitten menin hänen luokseen ja hän sanoi, että
kun mä sanoin, että sun täytyisi varmaan panna nyt tää taivas asiat kuntoon, kun tää asia on tällaisesti, niin se sanoi, että no eihän tiedä uskoaks hän koko taivaansa. Mutta sitten mä kerroin muutamista kokemuksistani hänelle. Hän tiesi asiat, kyllä, koska hän oli ollut uskossa. No, siinä ei tapahtunut vielä mitään, mutta sitten kuulin hautajaisissa, että hänen yksi ei-uskova kaveri oli käynyt häntä moikkaamassa. Oliko se 4 päivää ennen kuolemaa ja sitten se kaveri sanoi, että hän joutuu käymään reissus, mutta hän tulee viikon päästä kattoo taas sairaalaan. Niin tämä kaveri sanoi, että et sä enää täytyy tulla. Mä oon silloin jo taivaassa. Ja siitä mä päättelin, että se sittenkin pääsi. Uskomaan, että taivas on totta. Ja koska en ties asiat, miten sinne mennään, niin varmasti sen mukaan tuli. Nyt sitten, no onhan täällä vielä se kylväjävertauskin, niin siellä oli se heti tien puoleen kylvetty sana, niin se ei niin päässyt edes oralle. Vihollinen vei sen heti mennessään ihmisten sydämistä niin, että ei päässyt uskoonkaan. Mutta sitten oli niitä, jotka ilolla ottivat vastaan sanan, ja se sana jopa nousi oralle. Eli kyllä ne oli uskoon tullut. Jotain kasvua ei rupeisi tuleeksi. Mutta kun vaikeudet tuli ja vainot ja muut tällaiset, niin he luopuivat. Toisin sanoen, ei sekään, että uskoo edes sillä tavalla, mikä johtaa Kristuksen vastaanottamiseen, takaa vielä, että pääsee perille. Nyt usko, joka johtaa perille, siitä ilmestyskirja meille puhuu 14. luvussa. Täytyy myöskin muistaa, että sana usko sekä kreikan pistis että hebreaemunaa, jotka kumminkin tarkoittaa uskoa, niin tarkoittavat myös uskollisuutta. Ja nyt on siis olemassa sellaista uskoa, joka johtaa Kristuksen vastaanottamiseen, mutta johtaa myös siihen, että vaikka pää lyötäisi irti, niin se usko pysyy. Ja se on se usko, joka vie perille. Tämä sanotaan näin, että ilmestyskirjan 14 jakeessa 3, että siellä oli sellainen porukka, että he veisasivat uutta virttä valtaistuimen edessä, 4 olena ja vanhinten edessä. He olivat päässeet perille, eikä rehti. Ja nyt sanotaan, että 4 jälkeen puolivälistä onkin, nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Nämä ovat ostetut ihmisistä esikoisiksi Jumalalle ja Karitsalle. Ja sitten sanotaan mielenkiintoisesti, eikä heidän sukussaan ole valheita havaittu, he ovat tahrattomat. Ja nyt tämä ilmaisee meille ensinkin, että ei tämä tarkoita sitä, etteivätkö olisi koskaan langenneet mihinkään. Ja sen takia olivat tahrattomat. Vaan edelleenkin se on sellaisella tavalla, vaikkapa 1 Johannes 1:7 sanoi, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikista synnistä. Ja Herra on uskollinen ja vanhurskas, joka antaa anteeksi
ja puhdistaa. Ja nämä olivat siis tämän Jeesuksen veren tähden tulleet tahrattomiksi sellaisella tavalla, että Jumala ei yksinkertaisesti muistanut enää, mitä he olivat tehneet väärään. Hebrealaiskirjassa sanoi anteeksi, että se on niin syvällinen asia, niin kuin täällä Hebrealaiskirja 10 sanoo, heidän syntejänsä 17 ja laittomuuksiansa en minä enää muista. Ei vaikka itse muistuttaisit Jumalaa moneen kertaan, ja jotkut muuten tekeekin sitä. Ne, kun ei antaneet itselleenkään anteeksi, niin ne muistuttaa Jumalallekin, että kun tuli tehty semmoinenkin asia, niin aina vaan sitä sitten painetaan päälle, sitä asiaa. Ja Jumala vaan vastaa, kumma juttu, kun en muista yhtään. Milloin semmoinen tapahtui, mä en muista. Jumala, kun on kaikkivaltias, niin se pystyy ruveta muistamattomasti. Ja se, ajattelkaa nyt vähän. Mieti nyt kaikki rötöksessä oikein ja lankemuksessa ja tappiossa ja epäonnistumisessa ja syntissä ja kaikki. Jos Jeesuksen veri on saanut ne käsitellä, niin sinä olet tahraton. Ei ole niin, etteikö nämä ollut valehdelleet koskaan, koska Raamattu sanoo, että kaikki ihmiset on valehtelijoita. Mutta sanotaan, ei, heidän suussaan ole valhetta havaittu. No kyllä, jos sitä olisi kysynyt joltain lähimmäiseltä ihmiseltä siinä, että onko se ikinä valehdellut, no on. Mutta Jumala sanoo, ei ole havaittu. Miettikää pikkasta. Mutta keitä nämä ovat? Nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Se on sellainen asia, että on uskoa, joka johtaa Jeesuksen vastaanottamiseen. Ja uskoa, joka johtaa siihen, että ihminen rupeaa tosissaan seuraamaan Jeesusta. On paljon ihmisiä vapaiden suhteen seurakunnissa, joista voi sanoa, he uskovat. Ja he ovat jossain kohtaa vastaanottaneet Jeesuksen. Mutta voi yhtä hyvin sanoa, että ennen nyt kyllä erikoisemmin seuraa Jeesusta. Joo. Se ei vie perille. Oletko sinä ihminen, joka uskot, jonka synnin veri on pessy ja joka seuraat Jeesusta. Voit sanoa, että sä seuraat Jeesusta. Jopa niin, että mihin ikinä hän menee. Toisin sanoen, hän meitä kuljettaa. Mikä Jumala on uudistanut, niin kuin sanoin äsken, hän ei muista edes rikkomuksiaan. Ja sen tähden pääsy sinne perille, hebrealaiskirjeen 10.19 sanoo, että meillä on pääsy kaikkein pyhimpään, se on sinne taivaalliseen kaikkein pyhimpään, Jeesuksen veren kautta. Tässä matkalla nekin, jotka seuraavat Jeesusta, kyllä niilläkin erityksiä tulee. Mutta ajatelkaa vaikka vanhan testamentin langenneita, niitä, jotka on oikein törkeällä tavalla langennut, niin teistä ei ole kukaan, luulisin.
Ajatellaan niinkin sellaistakin kaveria kuin Daavid. Niin mitä se Daavid teki? Se lankesi naapurin vaimoon ja peittääkseni jälkeensä tapatti sen naapurin vaimon miehen. Daavid, tämä hurskas Daavid, kenen psalme ja raamattu turvoksi täynnä. Hän teki tämän. No nyt sitten jälkeenpäin, siellähän sitten profeetta Naatan tulee Daavidin tykö paljastaa tämän asian ja Daavid tekee parannusta ja Naatan sanoo sinun syntisi, annetaan sinulle anteeksi. Niin miten Jumala näkee sitten Daavidin myöhemmin esimerkiksi Uuden testamentin sivuilla? Apostolien teot 13.22 sanoo tällä tavalla. Mutta Jumala pani viralta Saulin siis ja herätti kuninkaaksi Daavidin, josta hän todisti ja sanoi, minä olen löytänyt Daavidin Iisaan pojan sydämeni mukaisen miehen, joka on tekevä kaikessa minun tahtoni. Jumala ei muistanut Daavidin kohdalla enää mitään muuta kuin ne kohdat, joissa hän oli tehnyt Jumalan tahdon. Kaikessa. Ajattelkaa vähän. Tämä on sitä armon syvyyttä nyt. Tai sitten, kyllä mä oon kuullut monta saarnaa Lootista puhuttavan, ja Lootista ei niissä tapauksissa yleensä puhuttu myönteisesti. Kyllä ne törkkyi aika raskaasti. Mutta kuitenkin Raamatussa sanotaan Pietarin toinen kirje ja toinen luku ja jakeet 7-8. Tässä Pietari puhuu, kuitenkin hän pelasti purskaan Lootin. Mä en sano, että se edustaa sitä puolisydämisiä uskovia tuolla. Purskaan Lootin, jota rietasten vaellus pirstaudessa vaivasi. Tuo hurskas mies kiusaa kuin hurskaassa sielussansa. Kaikki muu oli unohdettu. Kaikki muu oli unohdettu. Jeesuksen perentää. Sen takia apostolien 10.15 sanotaan, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpyhäksi tai saastaisi. Aamen. Joo. Meidänkin pitäisi nähdä toisiamme vähän tässä valossa. Me ollaan aika hyvin muistamaan niitä asioita, mitkä Jumala on unohtanut. No nyt sitten tämä Jeesuksen seuraaminen, palaamme siihen aiheeseen, mitä se on. Ensinnäkin hyvin yksinkertaista, että Jeesuksen seuraamiseen liittyy se, että me pyrimme pysymään siinä elämässämme, mitä Jeesus on opettanut. Tässä sanotaan esimerkiksi näin, toinen Johanneksen kirje, siis toinen, jae 8, siinä joku yksi luku. Ottakaa vaarin itsestänne, ettette menetä sitä, minkä me olemme työelämän aikaan saaneet, vaan että saatte täyden vallan. Siis nyt varoitetaan, että sen voi menettää. Ja sitten sanotaan, että kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opetuksessa. Tässä sanotaan opissa, mutta se didache-sana on siis opetus. Hänellä ei ole Jumalaa, mutta joka siinä opetuksessa pysyy, hänellä on sekä isä että poika.
Niin kyllä tämä on selvä kuin plähki. Että jos me sanomme seuraavamme Jeesusta, niin me otamme huomioon kaikessa elämässämme sen, mitä hän on opettanut. Eiks niin? Se on sitten eri asia, kuin hyvin me onnistumme siinä. Jumala katsoo sydämeen. Mutta me emme voi ajatella niin, että ei silloinkin väliä. Jos sä siinä mielenlaadussa oot, sinä et ole Jeesuksen seuraaja. Nythän tässä sanotaan, ettei mene edemmäksi. Ja sitten 1 korintolaisten 4:6 sanoo, että ei yli sen mikään kirjoitettu. Niin kyllä meidän täytyy pysyä siinä, mikä kirjoituksissa on ilmoitettu. Eiks niin? Herra, minuakin varjelkoon siinä. Se mennään edemmäksi tai yli kirjoitusta, niin me astumme silloin ihmisten mielipiteiden alueelle. Mutta Jumala ei ole yhtään kiinnostunut ihmisten mielipiteistä. Päinvastoin Jeesus sanoi, että ihmisopit pitää juurineen repiä pois. Mä sain kovan koulun siitä asiasta jo silloin, kun ennen kuin tuli edes uskoa. Mä oon tämän varmaan kertonut jo olekin, mutta kertaus on opinnon äiti ja mulle, jos ei muille, niin mulle itselleni. Kun en ollut uskossa ja niitä ensimmäisiä kertoja, kun Jumala rupesi lähestyä mua. Ja siitä ei sitten niin kauhean kauan mennyt enää, että mä tulin uskoon. Kyllä se aina niin päin, että Jumala lähestyy meitä ennen kuin me lähestymme häntä. Mä olin sellainen puoli-hippi ja rokkimiehiä ollut ja näin, niin silloin oli muotia niin sanottu psykedeellinen runous. Ja mäkin sitten ajattelin harrastaa sitä ja sehän oli suunnilleen sitä, mitä vaan mielipuolisen kielutkin keksii, niin sen psykeliillisen pääsee olemaan. Ja mä ajattelin, että mistä mä näytän sen hyvän virkkeen tähän. Ja tuli mieleen, kun mulla oli ollut semmoinen uskonopettaja, joka luetutti meille ilmestyskirjaa. Mikä hänen välänsä se oli. Ehkä se oli pikkusen vaikea edusta meille. Ja mä muistelin, että se oli ihan sekava. Sieltä kun löytyy joku hieno inspiraatio. Niin mulla sattui olemaan raamattu. Mä olin just saanut sen joltain. Ja mä ajattelin, että läräsin sitä, että ilmestyskirjaa. Ja tulin siihen 4 hevosen kohdalle 6. Luvussa. No tässä se on. Ja sitten mä lueskelin sitä. Ja ei kerta kaikkiaan, että ei tämä niin kahden joulukkaan. Tätä täytyy parannella. Ja niin mä sitten tein sitä runoon, joka oli yli sen, mikä on kirjoitettu. Ja Jumala vei mun käteni, kuulkaa Raamatulle, ja käänsi sivua mun omalla kädelläni kohtaan, jossa lukee näin. Jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osa, mikä hänellä on elämän puuhun pyhään kaupunki, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Ja mä jouduin kulkoa sen eteen, että onko mulla Jumalan pelkoa vai ei. Ja kiitos Jumalalle, mä revin sen. Mä uskon, että siitä lähti liikkeelle se, että Jumala ilmestyi mun pelastaja. Mutta kuulkaa, siellä oli yksi kuningas, joka leikkasi aina Jeremian kirjastakin sivuja ja heitti niitä sitten sinne
hiilipannu, jolla lämmitettiin. Se oli vähän samanlainen kuin pallogrilli. Sillä lämmitettiin huoneita siihen maailman aikaan. Ja tota, sinne se ajat tempas veitsellä palattuisi. Kuin monet meistä on semmoisia. Että me seuraamme Jeesusta vain siinä, mikä sattuu sopimaan meille. Se ei myöskään ole Jeesuksen seuraamista. Sitten ei ainoastaan, että pysyy siinä opetuksessa, sillä se on hyvä alku, mutta se on yksi heikko kohta, ja se on se, että jos me vaan yritämme niin kuin niitä opetuksia toteuttaa, niin me huomaamme kovin pian, että tahto olisi, mutta ei voimaa. Meidän täytyy pysyä ei ainoastaan Kristuksen opetuksessa, vaan Kristus-elämässä, jota hän synnyttää meidän sisäisessä maailmassa. Jeesus itse sanoi, että henki se on, joka eläväksi tekee, ei lihan mitään tule. Sä pystyt noudattamaan Herran opetuksia, ellei pyhä henki sitä vaikuta sinussa. Pyhä henki vaikuttaa meissä Kristus-elämään. Ja sanotaankin, että aloitatte hengessä lihassa, kun nyt lopetatte, niin meidän on pysyttävä siinä elämässä. Ei ainoastaan kerran tultava siihen. Vaan siis Kristus elämässä, että Herra saa jatkuvasti vaikuttaa meissä, siinä on pysyttävä. Jos te pysytte minussa ja minä teissä, Jeesus sanoi. Ja hän antoi, sillä ilman minua te ette voi mitään. Tämä on ihan toivoton tilanne, jos ei se Kristus elämä jyllää meissä. Ja se on aika iso haaste. Täällä galattalaiskirjeessä Paavali oli tämän saman asian edessä ja se oli jo ihan epätoivossa. Hän halusi seurata Jeesusta. Hän halusi toteuttaa Jumalan tahtoa elämässänsä. Mutta hän itse kertoo täällä siitä asiasta Roomalaisten 7. luvussa. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. No hyvä, kun on tahto kuitenkin. Sitten kun ei ole tahtoakaan, niin peli on ihan menetetty. Nyt sitten hän joutuu niin epätoivoon, että hän sanoo, että minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista, joka ei siis pysty. Herran opetuksia kukaan elämään. Mutta sitten hän riemastui ja sanoi, kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herran kautta. Niin minä siis tämmöisenä niin palvelen, mä nyt käännän tätä paremmalle Suomelle, mielenlaadun puolesta Jumalan laki. Nyt on kysymys siitä, mikä mielenlaatu meillä on. Ja luinkin jo jossain kohtaa, että niille, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Ja siitä seuraa, että jos te lihan mukaan elätte, pitää tehdä kuolema, jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, ne, jotka pyrkii sivuun siitä Jumalan pojan opetuksesta, Kristuksen opetuksesta ja apostolien, niin te saatte elää. Jeesus sanoi sen hyvin selvästi. Täällä, ja sitten tämä raamattu sitten rupeaa lopussa. Täällä 15. luvussa sanotaan näin. Johanneksen evankeliumia. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, vanha käännös sanoo, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmää. Siitä tämä
Tuo kaksi pois voidaan vähintäänkin yhtä hyvällä syyllä kääntää, että oksa-aikana hölmää hän nostaa ylös. Sen tähden, että viinipuun oksa, jos se makaa maassa, ei pysty kantamaan hölmää. Ja kuitenkin jokaisen oksan minussa, Kristuksessa oleva, jos se on siellä maassa, se tarvii nostamista, että meidän sisäinen maailmamme nostetaan taivaallisiin, siihen Kristus-elämään. Ja hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Ja sitten Herra sanoo, minä olen viinipuu, te olette oksat, 5. jae, joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua ette voi mitään tehdä. Vauksi. Kristus elää. Paavali sanoi näin, nytten enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ei se tarkoita siltikään, että vieläkään täydelliseksi olisi tultu. Täydelliseksi tullaan vasta, kun saadaan näillä Herran kasvoista kasvoihin, kun hän tulee hakemaan omansa. Sitten ei tuo leikin paiman vihan miehekä voi sanoa, miten ihmeessä tuokin pääsi taivaaseen, kun se on kuin Jeesus. Joo. Jeesuksen seuraaminen on siis sitä, että me pyrimme Herran sanan, Kristuksen opetuksen ja apostolisen opetuksen mukaan elämään. Ja ymmärrämme, että me itse siihen pysty, vaan että me tarvitsemme Kristus elämään tänne sisällemme. Niin sitten meistä tulee Kristuksen seuraajia. Ja nyt se Paavallisen nimenä nyt siis tämmöisenä. Se tarkoittaa, että sä et pysty yhden millimetrin vertaa muuttamaan itseäsi paremmaksi kuin oot. Eikä edes millimetrin sadasosaa. Kristus vain voi sen tehdä, kun hän asuu sinussa. Nyt en elä minä, vaan Kristus minussa. Mutta se edellytti sitä, että se tämmöisenä, mutta mielenlaadun puolesta seuraan Jeesusta. Aamen. Ja se toteutus tulee sieltä sitten, kun siitä Kristus elämästä. Puhuinkohan mä yhtään selvästi? Leif, ymmärsitkö sä kaikki? Kyllä. Sitten mä rukoilen.